Hyvä yleisö, joensuulaisella jääkiekkoilla menee juuri nyt erittäin hyvin. Edustusjoukkue taistelee tänäkin keväänä Mestiksen mestaruudesta, juniorit pärjäävät SM-sarjaa myöten ja luistelukoulu pullistelee pieniä äkkipäitä. Menestyksen tekijöitä on monia, mutta kiistatta yksi tärkeimmistä ovat ne miehet ja naiset, jotka painavat vuosi toisensa jälkeen työtä seuran hyväksi tunteja laskematta. Kultaa ja kunniaa näille raskaan työn raatajille heruu harvoin, mutta jäällä heidän tekemänsä työ näkyy joka päivä. Tapio Pohtinen on tästä paras mahdollinen esimerkki. 80-luvun puolivälissä päättyneen ja lähes 2 vuosikymmentä kestäneen edustusjoukkueen uransa jälkeen Taapero on valmentanut seuran maalivahtilupauksia aina tähän päivään saakka. Ja pelaajana Tapio Pohtinen oli ehdoton uranurtaja joensuulaisessa jääkiekkoilussa. Pohtisen pelatessa ensimmäisen ottelunsa Jokipoikien maalissa vasta 17-vuotiaana pojankoppina oli jääkiekko Suomessa vielä kaukana ammattiurheilusta. Pohtinen kuitenkin ymmärsi, että huipulle päästäkseen myös jääkiekkoilijan on harjoiteltava kuin huippu-urheilija. Taapen ennätys Cooperin testissä 3750 metriä on vielä tänäkin päivänä sellainen lukema, että samaan vaalitaan täysammattilaisten SM-liigassakin monessa joukkueessa koko ykköskenttä. Myös mentaalipuolella Tapio Pohtinen oli aikaansa edellä. Keskittyminen otteluun oli sitä luokkaa, että maalivahti piti useamman kerran läpsiä hereille ennen jäähymenoa. Eivätkä haamupelastukset jääneet ainoastaan uniin, vaan Taape johdatti kiekkopojat aina mestaruussarjaan asti. Tapio Pohtinen on malliesimerkki myös siitä, että kun hoitaa hommansa viimeisen päälle kentällä ja kentän ulkopuolelta, putoaa jaloilleen myös uran jälkeen. Paikalliselle alkoholiliikkeelle nuori Tapio Pohtinen oli aikoinaan turvallinen valinta. Siellä tiedettiin, että tämä mies ei kulloja tiputtele. Ja vaikka niin kävisikin, ei ainakaan päästä ketään reboundeille. Sitäkään ei tarvinnut pelätä, että Taape veisi töitä kotiin. Urheilija isolla uulla kun oli. Joensuulaisille jääkiekkoilijoille ja valmentajille Tapio Pohtinen on aina ollut turvallinen isäntä. Miehiä tulee ja menee, ja paidan etuuksessakin on nimi vaihtunut monen kertaan vuosien saatossa. Mutta niin pitkään, kun Taapen hahmo vilahtaa käytävältä, tai hänet löytää jäältä pikkujunnua neuvomasta, tai koukkupolvisia musiikkapuolustajia sättimästä, Mehtimäellä on kaikki hyvin. Osoittaakseen kunnioitustaan Tapio Pohtisen pelaajauraa ja valmennustyötä kohtaan nostaa Jokipojat tänä iltana hänen paitansa jäähallin kattoon arvoisensa seuraan Lauri Monosen ja Hannu Kapasen nimiin. Tästä illasta eteenpäin ei enää yksikään Jokipoikien pelaaja kanna numeroa 1, sillä se kuuluu nyt Taapelle. Arvoisa yleisö, joensuulaisen jääkiekkoilun ikuinen ykkönen, Tapio Pohtinen!
Yksi. Ensinnäkin toivotan tervetulleeksi hyvän jääkiekkoyleisön tähän lätkäkarnaan. Niin kannustakaa joukkuetta tasapuolissa ainakin lähes. Toivotaan kotijoukkueelle voittoa. Haluan kiittää myös Jussi Jorkan johtamaa seuran hallitusta, että minulla on tähän tämmöisen tilaisuuden ollut mahdollisuus päästä sekä tätä ydinryhmää, joka on järjestänyt tämän, sanotaan, operaation ja suonut minulle tämän ehkä tämän kiekkoelämäni ikimuistoisimman tapahtuman. Itse en tätä ole niin hirveästi miettinyt enkä odottanut, enkä varsinkaan toteutuvan, mutta tämä on tosi hieno homma. Tällä hetkellä tämä asia on totta. Olo on ollut semmoinen tässä muutaman viikon aikana, että kengänpojat ei ole paljon päässyt kuulumaan, kun ilmassa vähän leijuttu, mutta ehkä tästä ja toivottavasti tästä vielä maanpinnalle palataan. Ja onhan se nyt hallilla tullut kuitenkin vuosia vietettyä, tuli tosi paljon aikaa, niin on se kiva tietysti tulla tänne niin kuin kotiinsa. Olkoon nyt tämä iso halli sitten vaikka minun vaatehuoneeni, koska tuolla tuo paita roikkuu, ja toi arvoshalli sitten vaikka olohuone, koska siellä on se telkkarikin, ja ehkä siellä tulee enemmän oltua. Vielä kerran oikein suuri kiitos, että olen saanut tämmöisen liikuttavan huomion osoituksen. Tämä on todellakin, etten sanoisi ainakin kiekkoajan niin suuri tapahtuma, ja olen todella otettu tästä. Nyt tälläkin hetkellä polvet vapisee ja ääni värisee varmaan, mutta täytyy sanoa, että olen todella onnellinen. Kiitoksia. aplodit Taapelle ja aloitellaan sitten tätä itse pelitapahtumaa. Kiitos. Ja näin lähdetään sitten itse otteluun. Sappossa avauksessa maalivat 37 Pekka Lahikainen, tasan puolustaja 8 Matti Tiihonen, oikean puolustaja
Tapio Ahtonen. Karnevaalin isäntänä tänään Karjalan lähivakuutus ja avauskiekon tuottaa palvelupäällikkö Petra Rintala Karjalan lähivakuutuksesta. Päätykatsomossa ihmisiä pyydetään nousemaan seisomaan. Kiitos.